Moikka ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Tällä videolla viimeistellään autoa, jotta saadaan kaikki tehtyä. Saadaan vietyä se Martteliukselle, pakosarjan ja pakoputken tekoon. Joten aika paljon on hommaa ja paljon saadaan tehtyä, että saadaan auto työnnettyä trailerille. Mutta eihän tämä nyt aina niin helposti ole tietenkään mennyt, että kuten kaikki tietää, niin ei tämmöisen auton rakentaminen ihan ilmaista ole, ja sen takia ilmoitankin tässä, että meillä on tosiaan meidän kumppanihaku, eli sponsorointihaku päällä tällä hetkellä ensi vuodelle, ja jos tuntuu, että joko sulle kolahti tai sitten tiedät jonkun, jolle voisi kolahtaa markkinointi yhdessä maailman isommista drifting-sarjoissa, niin ottakaa vaan yhteyttä yksityisviestillä vaikka Instagramin tai jonkun muun median kautta. Aika paljon on autossa vielä tekemistä ja paljon vaatii, että saadaan se kuntoon. Plus sitten itse kauden budjetti, mikä on jonkunlainen, että päästään oikeasti kilpailemaan maailman parhaiten kanssa ja koitetaan pärjätä, niin ottakaa yhteyttä. Näkyvyyttä on varmasti reilusti tulossa. Ja video. Joo, Flektille jotain tellinkiä. Niin. Flektille. Taas joutuu rautalankasta vääntämään kaikki niin kuin normaalisti. Kirjaimelle sitten rautalankasta. Joo, eli siihen tulee ne kaksi isoa pallin flektiä, niin tehtiin tämmönen rautalanka piiritys. Kaksi rinnakkainen, ne pysyy siinä aika hyvin. Tuolla rautalangoilla. Näin. Mitä hyötyy? Pysy kiinni. Näin. On flektit. Ja kun hitsaa tämän raudan tähän alumiiniin. Juu. Jos et pysty, niin mä oon ennenkin kokeillut väärällä materiaalilla. Nyt kun oli tuonne hyvä malli, yhden suhde yhteen. Tämähän pitäisi tänne kai sopia jollain lailla. Täällä on tämmöiset nastat molemmissa päissä, niin se menee nyt sinne. Voi joo. Se jää oikeastaan sinne suoraan kiinni. Ehkä joku kumijuttu tohon, että se on parempi, mutta aika tukeva jo niinku tollaan. Me ei vielä kun se alapään laittaa paikkaa, vaan menikö sekin jo? Se meni jo. Maalaat. Se joku mennyt pieleen, se menee tolleen. Ne pekkit mahtuu siihen hyvin ja sit päädyt vie sinne. Tässä on tämmöset päätyaihiot. Sorvataan vielä sopiviksi siihen. Mm. Vähän hitsaakkiin. No sittenhän siihen tulee nää pari flektiä ja tohon tyyliin. Sen takia niin korkea, että tää flekti uppaa niinku väärinpäin periaatteessa tää flekti. Sit se uppoo tonne sisälle. Se ei jää tänne ulos ollenkaan näkyviin. Niitä pitäis pari siihen mahtuu. Mahtuu, sovittu. Näin. Ja hyvin mahtuu. Tee vähän virtaa vaan, rupee pyörimään. Tero, missä meidän virtaa? Kauhean monta johtoa näissä. Niin. Ei kai siinä, kun meet vähän kempittää niitä yhteen. Joo. Mietitään sitten, miten se jatkuu eteenpäin, mutta sitten täytyy rupea tekemään reikiä, kun saa tonnekaan muotoonsa. Tarviiko tuo joku jäykkäri tuohon keskelle sitten? No sen näkee sitten, kuinka veteläksi menee, kun nuo reijät on siinä. Ja nämä on ainakin kovat, mutta sitten toi voi olla vähän vemppu. Aika näyttää. Joo. Saa sitten jatkaa. Sovitellaan palakkohille ja tinataan kiinni. Joo. Paas tinat. Täällä vaan hitsaillaan. Joo. Virpaketta. Väliseinä
alumiinista tuo loppuosa, niin se on vähän kevyempi. Joo, keskiosa siinä taas säästää muutaman kilon, niin tehdään keskiosa alumiinista. Jollain niittimuttereella kiinni. Sitten sä teit tuo alempana kanssa. Joo, siinä tuli tuommoinen kotelo noille letkuille, että ne mahtuu menee tuosta auto alle ja siitä eteen. Joo, ja alhaalla on taas lirpake, nyt on joka puolella lirpake, niin sitten sen saa suoraan niittimuttereilla kiinni. Siihen. Kiva. Tää peltihomma ei kyllä lopu koskaan tän vehkeen kanssa. No ei, tuntuu kyllä siltä, että lahjoitan noin kolmin kohta jollekin muulle. No, kyllä ne vähenee koko ajan. Mulla on taas täällä letkuviidakon tekemistä lisää. Taas tuli injektorita lisää, AN-liittimiä ja letkua. Ja tällä kertaa olisi vuorossa nyt sitten näitä kuivasumpun juttuja. Elikkä sinne alkaa muodostua letku kerrallaan kuivasumpun kamat. Ja sitten täällä on näitä kuuleria ja muiden letkuja. Niille on jo vähän liittimiä katsottu valmiiksi ja pitäisi tehdä letkut väliin. Sitten täältä lähdetään vielä isolla letkulla tällä ja tuolla ne mennään sitten tuonne auton takaosaan vielä kuivasumppusäiliölle. Ja nyt on niillekin reitit valmiina, niin pääsee tekemään letkuja. Muutama nippa vielä täytyy injektorilta hommaa, mikä meni väärin, mitä mä kattelin. Mutta muuten pääsee tekemään aika liki kaikki. Ja katsotaas, kun tää Peten hitsausoperaatio sujuu täällä. Täällä sitä vaan hitsailla. Ja aina kun rupee tuntuu niin kuin hyvältä, se käy tälle. Loppuko kaas? Ei. Se on aina kaikki loppuu niin kuin heti kättyy. Tulee sitten kotona. Totta. Sain mä sitä nyt vähän hepattua, mutta tää puoli ainakin on. Onks toinen puoli jo hepattu? On se hepissä, mutta tulee 5 litraa kaasua, niin siitä tulee vähän tommosti. Joo. Pistetään kaasun piikkiin. Niin. No, katsotaan, jos saadaan ensi kerraksi vähän lisää kaasua, niin pääsee tekemään sen loppuun. Mutta nythän pääsee kuitenkin tekemään noita aukkuja tuohon, jos haluaa. Kyllä mä vielä yhden poitan, auto on saatu taas vähän eteenpäin. Tää on oikeastaan viimeinen päivä, kun päästään nyt tekemään. Auto lähtee huomenna Martteliukselle. Ja on koitettu saada melkein kaikki peltihommat tehtyä ennen sitä, että ei sitten olisi sen jälkeen niin paljon enää tehtävää. Saadaan auto pikkuhiljaa maalaukseen. Ja tosiaan Martteliuksen jälkeen olisi tarkoitus purkaa auto kokonaan ja siistiä noin kaikki, mitä ollaan nyt tehty ja itse alan loput ja muut.
sitten sen jälkeen maalaukseen. Mut tänään olisi nyt tarkoitus Peten kaatossa tehdä vähän kardaalilenkkejä justiin sinne. Eli kaikki, mikä vaikuttaa niin pakosarjaan ja pakoputkeen, niin alkaa olemaan kohta tehty. Ja tänään pitäisi saada auto rullaavaksi ja työntää sitten vielä kärryyn. Aika paljon on letkuhommia ja muutakin tehty, että katsotaan niitä kohta, kun pääsee. Saa autoa vähän alaspäin ja saa noita korinosia pois, mutta etulenkki meni helposti paikalleen. Takalenkki onkin vähän hankalampi. Meillä on tämmönen hieno bensatankki täällä. Kerran se kestää täyttää, sit se rupee vuotta. Laittaa kerkeen ajaa, kyllä ihan tyhjäksi. Siihen tulisi vielä takalenkki. Tässä on nyt sen verran leikattu tästä näin, niin täytyy koittaa saada se jotenkin kovaa kiinni, että sit jos se kardaali räjähtää, niin se ei sitten ota tankkia. Survot tosta hirveesti, että se tekee vähän haasteelliseksi, kun on leikattu, niin toi koko niin kuin takapenkin kohta, niin ei ole mitään kovin kovaa, että vähän joudutaan tekemään ehkä vahvikkeita lisää tai sitten ottaa tukea vähän tuolta kelkasta tai jostain, mutta sitten kun se pitää olla vielä irrotettava tuo takapuoli. No niin. No. Katsotaan, mitä se on aikaiseksi. Niin. Sinne se olisi tarkoitus laittaa. Väistellä kaikkia. No, en tiedä. Katsotaan, kohta saadaan lisää apuvoimiakin tänään. Tänään on paljon tehtävää, että saadaan tosiaan auto siihen kuntoon. Saadaan rullattavaksi. Sieltähän sä tulee, just kun pääs sanomaan. Mikä mies? Ja kun pirusta puhun, niin jo sarven näkyy. Se on. Meillä oli varmaan Nissanistakin ryöstää etuvanteet tänään, että saadaan. Nää rupeaa loppuun. Viisysit. Mä yhden paikan, missä niitä on. Mis? Hei, otetaan Suprasta mitään vanteita. Mitä? Ryskyly. Ei ryöstetä. Niin, ne pysyy. Mitä liikkuma? Mitä se muija valitti? Ei, minun muija valitti en mitään. Sano loppuun saakka. No, mä päästin sitä ilmat pois ja pistin takas kaapin sen. Aika hiljasta on ollut sen jälkeen. Siellä se. Niin, siellä on etulenkki paikallaan. Kuvattimesta ehkä. Älä sitä saumaa kukaan. Kauheita pulumpaska. Se on kovaa kiinni. Mikä saumapoliisi just on tullut? Aina pitää olla saumaa. Kuvataan saumaa, eikä mitään telakkaa. Miten sä puhut niistä saumoista, eikä minne? No niin. Niin. Tämmönen boksi. Tää on vähän kenallaan tää metalli. Niin. Täällä on kaikki muutakin vähän. Mä usko, että tuo on oikein niin paloluokiteltu. Tuo kahan tankki. Vähän pimeä. Vielä tää hitsaa kiinni, mutta on kyllä tukeva. Kardani hajoaa, niin ei pitäisi osua tuohon kahan pahvilaatikkoon. Hyvin jää tilaa. Eiköhän se ole ihan turvassa. Eikä ole kelkassa nyt ainakaan. Se on vaan niin, korissa kiinni. Parempi niin, ettei olekaan. Ei tarvitse sitten muistaa siirrottelemaan jotain. Jos tarvii kelkkaa vaihtaa, niin joutuisi hitsaaleen taas kaikkea. Oh, nyt siihen pääsee helposti käsiksi ja ihan tehdyn näkön. Ei kovin paikka. Nimenomaan tehdyn näkön. Tein sen itse ja säästin. Joo, kaupasta ei saa tommoista. Ei. Haluaisin. Suunnikas joka suuntaan, ei yhtään suoraan. Joo. Kohtaan se kiinnittää pyöriä ja saadaan sit rullaa. Sitten katsotaan mitä muuta pidetään tekee. Nämäkin on kaikki letkutukset jo tehty. Siellä on tankki, huohotin paikallaan ja tuolla on kaikki vesipöntö paikallaan. Kaikki vesiletkut tehty. Öljyletkut kaikki tehty.
Mitäs muuta puuttuu? Pensa ja ne tehostilinjat puuttuu. Katsotaan mistä ne saa mahtua. Sisältä. Niin mielellään ei. Pensalinja sitten heti kardaritummiin. Niin, on tosta munien alta. Lehtit sopii hienosti sinne. Tuli jämerä kotelo. Eikä painanut. 428 grammaa. Puntarvoa. Juu. Ihan tälleen mutulla. Joo. Mennä syömään väliin. Mennään syömään. Muuten tulee nälkäkiukku. Nälkäkiukku ja mä rupean huutaan ihmisille. Eiköhän mennä sitten. Jos ei autossa lommuja niitä tehdä, mitä sä teet? Ottaa vähän renkaaseen kiinni tuo. Kun kääntää, se menee niin lähelle. Eikö tää ollut kolarikoria mun Juhan rinnassa? Joo. Hyvä se on, kun se maalaa. Niin, jos se maalaa hyvin. No se. Se on taas eri tarina sitten. Kuoro vaihtuu, vähän vie. Vähän vie ja. Yksi tehty, 100 jäljellä. Mä tohon saa. Täällähän on tämmönen pieni pystyt pokkaus. Autossa kun on vasaroutakaan, eikä tuolta kellosepään perkele koputin. Menee kori kierrossa. Päin tulee vahinkoa, kun otetaan oikein niin. Iso vasara käyttöön. Näin tänne on lyödä kuin kerran ohittu. Alkaisiko se olla ensin? Onne. No. Ekaa kertaa jaloin. Vähän korkeaksi saattaa jäädä niin. Pakioiskare. Tai mikä eessä nyt sitä. Ja hieno jousi. Siis vakio jousi. Lähes vakio jousi. Vähän väliä vielä. On vähän pintakova kyllä. Vähän halva talustan tapa olla. Mä sanoin, ettei tarvitse tunketa sitä pois. Nee. Mä ajattelen, kun nää epäotot monesti joutuu tunkkaan tähän nosturiin, kun on jotenkin matala olosia, mutta ehkä tää ei oo ihan vielä niinku viimeisessä korossu. Ehkä. Etupäivä. Tuolla on aika jäpäkkä kyllä tää reisikin etupäivä. Mennään vielä vähän irti. Onninen reisin vai daali, kumpit mistä ne mä oon haettu. Ottaa vesijohtoputkeen, mitä toi nyt oli sitten. Hoho! On tämäkin ollut kyllä. Ja musta tuntuu, että se mahu sittenkään sinne sisälle. Koska se on nyt aika suorassa se rengas. Nyt ei sillä väliä, se vetää vaan pienempää spesiaalista. 5 senttiä lättyä, että tulee se liian ulos. Eihän sä tiedä ennen kuin hän saa paikalleen. Mm. Siinä mä ois jarrut, niin päästäis johonkin mäkiautokisoon. Paljonko painaa? Enää ei jaksa nostaa. Tälle ei nyt tullut mitään kumeksia väliin. Joku on laulun laskenut. Mitä se maksaa? Oh. Molemmat lähdetään eri suuntaan. Tiimi toimii ja saadaan palaute. Palaute on välitys. Nyt pojat yhteinen sävel. Minä ensin. Tää on jo paikallaan. No. Oli mullakin yhdelläkin järteellä se. Sitten ei. Nyt tuli maanjäristys tai jotain. Olikin jo jenkaa sekaisin. Ei,
Kuka nämä raudat on tehnyt? Mä tajusin. No, jätkä miten se on kiinni, niin eihän tehdä. Noin. Taidaan valmis. Ja pari putkenkään kyllä vielä. Hei, laitetaan toi sladdarin paikalle. Sehän saattaa vähän vaikuttaa. Niin, mehän on vielä varmaan remontissa, eikö? Kyllä, meillä tuossa on yksi uuden parheen. Parheen aina. 12 ne hienokierre pull. Tai toinen alastarin mutu siis. Vähän ahe ja jenkaan tässä meidän lohkossa. Tässä pitäisi oikein kierrettä. Ei ole Toyotan alkuperäinen pultti tämä. No hei, jenkas on tässä. Kivo jeeessä. Miten voi olla? Neljä, mä luovut. Ei tätä saa. Ota avain. Taas käy tää juttu. Muista kopeet. No ne ei oo se linja ihan. Kato. Se on taas paskaa pillettiä. Niin Samuli sanoi, kaikki pilletti on paskaa. Ei se ole mitään. Se tarvii sen. Siellä on 5 milliä, vaan mitä siellä on rakkoa? CNC-koneistetut palikat. Älä kiristä, laitetaan sen prikkaväli. Pois. Miten voi olla? Ketään kiristää se myötää, että mitä siihen paikka. Joku paikka antaa. Otan noin kaksi mies. Pari prikkaa tänne. Sitten se on ainakin lähellä. Turpo öljyn paluuhaa. Se olisi siinä valmiina ottaa kamaa vasta. Onhan se jo ihan hyvällä mallilla. Syvä huokaus. Niin. Nyt saa sinne ja sitten puretaan taas muttareiksi ja joka hiton pultti irti, että päästään tuhuriin vähän maalaamaan. Ja maalaamaan. Näin. Meno haluja ainakin kavereilla jo. Tää on jäykkä pohjalla. Mä tehostin päällä. Ei niillä ole. On kevää sun mielestä. Vedä siis vedä kokonaan täältä. Ei. Eikö se liian liian? Käydään vaan valohärveli. Huomenta päivää. Välitankkaus. Huittisten ABC:llä ollaan nyt viemässä. Ei nyt tässä käy. Auto on viemässä sinne Martteliukselle. Aikaisin aamusta liikenteessä, niin päästään vielä tänään poiskin. Meinaa tulla rapaa ikkunaan, niin täytyy laittaa vähän estettä. Siellä on voimanpese. Ai että, Duramax. Tämmönen pitäis... Allison Duramax. Niin, Allisonin laatikko. Tämmösen moottori kun peltollakin laittaisi sinne Mersuun, niin alkaisi perkaamaan, eikä särkyys. Tää on vähän tänne muuhku. Joo, tää on 09 vuoden Silverado, mikä mulla oli tuolla Jenkeissä. Siellä vedettiin puoliperävaunua. Siellä on kuulo tuolla lavalla. Tää on muuhku, tää on iso malli, niin se on pari pyörällinen. Neliveto tietysti. Neliveto, joo. Kulkee paremmin paskassa. Mut se on hyvä peli. Sekin on myynnissä, jos joku tarvii tämmöstä isoa autoa, niin kyselkää ihmeessä. Se on mulle vähän turhaa, että silloin tällöin tulee traileri vedettyä, mutta muuten vähän virat on mulle enää tässä vaiheessa, kun meillä on toi linja-auto. Mut kivahan silloin tämmöstä reissua tehdä, ei tarvi pelkää, että puutuu ylämäkeen, kun painaa vähän kaasua ja alkaa pian neljä pyörää sutimaan. Nyt
Mutta ollaan tänään tämmöisellä toisella Eurovagonilla. Nyt saatiin tämmönen V-mallinen kärry, mistä oli puhetta aikaisemmin. Tää on kelkkakärry tarkoitettu. Elikkä siitä aukeaa takaa ovi ja sitten aukeaa tästä eestä, niin se on läpiajettava. Ja tää on nyt yksiakselinen, näitä on myös kaksiakselisena. Meidän auto on vielä tällä hetkellä sen verran kevyt, että siitä tää just kantavuus, niin otettiin tää pienempi kärry nyt sitten. Kurkataan vaikka tänne. Mahtuu aika helposti tuo kilpuri tonne kyytiin. Ja silleen kätevä, kun tänne pääsee tänne kärryyn tästä eestä, niin voi tulla tekee vaikka itse tämän moottoriremonttia tässä välissä tänne. Eihän ne ikinä hajoa. Ei ne hajoa. Mutta juu, vaikka autokin on nyt aika liki 2 metriä leveä oli tosta renkaasta, niin tää on nyt täysleveä kärry, niin se mahtui tonne ihan heittämällä niin sanotusti. Nää on kyllä hienoja, näillä on kiva viedä autoa, kun saa helposti kyytiin. Toi aukee sitten ajorampiksi. Toi V-keula vähän ilmanvastusta vielä pienentää, niin pääsee sevy vähän pienemmällä aineella. No alle 30. Vähän eli 10 menee tässä, no. Näin ei paha. Se on ihan sama kuin kärry perässä vai ei se vielä melkein sama silti. Ehkä 15. Ja kuorma-autohattuja oli, eikö sulla? Joo, nää on kuorma-autoja. Tää on oma paino on jo 3 tonnia, ei 3,5 tonnia. Täällähän muuten, täällä on GR-lämmityslaitteista. Niin. Kyllä meillä oli suunnitelmissa vissiin laittaa siihen jotain vähän kevyempää ja pienempää. Pitäisikö meidän lähteä laitilaan? Täällä on sen verran kylmä, että jatketaan matkaa. Onko täällä Arto yksistään vai? Päästään tälleen sunnuntainakin tuomaan onneksi. Kohdeajoneuvo alas sillä aikaa. Siellähän se. Mennäänkö te ihan yksin tästä? No, kyllä. Heittää vaan työn. Jep, jep. Saa suorittaa. Noniin. Vielä. Tää peisatankki on vissiin vielä tuolla. Ei tarvi jarroja. Joo, se on tuolla sisällä. On se vähän tämmönen karun näköinen tästä kattelee. Kyllä se vähän maalia vaan. Ei muuta kuin piikkipyörä talle ja vetoi. Ei pidä unohtaa meidän bensatankkia. No joo, se on se kahan uusi versi. Aika kevyt malli. Joo, niin mä lähden kattoon. Eli pohja on tuossa tankin pohja. Joo, joo, eli se on niinku tollain se, mihin se asettuu tuo laatikko. Niin joo. Sen näet sitten, kun sen saa ylöspäin. No niin, kyllä, joo. Mä en tiedä, tarviiko siellä joku lämpösuoja keksiä vai laita mitään termotekkiä siihen vai.
Kyllä me sitten saadaan lepösuojakin keksittyä okay. Siihen. Tota. Se menee ihan aika lähellä sitä tankkia. Joo. Mites tota, ahdin? Ahdin on siinä kyyvissä. Okei. Okay. Voidaan purkkaa se. Se on nyt presisioni tällä kertaa. Joo. Se on pikkasen isompi kuin se, no ei se fyysisesti ole isompi kuin se karretti, mutta tämä pitäisi riittää semmoisen tonniin. Joo. Siellä on kaikki laitot ja noin V-pannat ja muut. Okei. Okay. Ei ole painava. Ei. Ihan sama kokoinen fyysisesti. No niin. Mutta tota, tämä nyt rajaa tietysti sen se sarja on varmaan taas semmoinen. Joo, mä just katson nyt tota. Mielellään sille, että jos näihin pultteihin pääsis suht helposti käsiksi. En mä usko, että siitä se on. Se on niinku ainoa toive, mutta... No. Mites tota, se viimekertainen sarja on toiminut? Se toimi hyvin. Siis ne pakopaineet laski siitä, ei mun mielestä. Mutta menikö yli ahtopaine, ei varmaan enää ollenkaan. Ne laski tosi paljon. Joo. Oliko sitten isompi putkiukko sitten siinä vai? Tai että meillä oli anturi rikki. No joo, se riippuu vähän mistä kohtaa se mittaa sen paineen. Samassa paikkaa se on koko ajan. Sykkivähän se paine tietysti on. Mutta tota, mitä alhaisempi, niin sen parempi. Joo, kyllä se toimi paremmin. Joo. Eli mun mielestä se oli ihan hyvä ratkaisu. Ei muuten mitään huomattavaa eroa ollut. Joo. Sä voisit pistää valokuvat siitä sarjasta joka puolelta, niin mä katson, miten se on pärjännyt. Joo. Että onko siinä venymiä tai muuta nyt, kun sä oot piiskannut sitä yhden kauden. Sen verran me katsottiin, jätettiin vähän kylkiä, mutta tuonne pitää päästä pulttipyssyllä, kun se on se vaimen, niin mutta me katsottiin vähän sitä vanhan auton vaimenintä, niin jos se on tässä näin, niin siihen mahtuu. Joo. 25 senttiä oli se rako. Mut muutenhan se putken päästä jää varmaankin tohon. Eiks niin, että se on taka-akselin takapuolella. Joo. Sitten vaan joku vaihdettava pää, minkä voi taas helposti lykkää. No, hyvä tästä tulee. Joo, on siinä nyt painettu. Hyvällä mallilla. Yleensä on aina semmoinen, että ensimmäinen vuosi uudella menee varsinkin sen opetteluun. Sä oot jo tehnyt näitä. Siis tää on tekniikaltaan periaatteessa ihan sama kuin niin. Missä. Tässä on kaikki on aika liikin samanlaisia osia. Niin, niin tää vastaa niin kuin sä olisit läpikäynyt sen vanhan niin. Kaikki niin, paikat. Tavallaan. Niin. Ei ole sillä lailla mitään uutta. Ei odotettavissa. Noissa tukivarissa muissa on tietysti ne on vähän erilaisia. Noin vaiheessa piti muuta. Joo. Mut sit se oli kiva, kun tää on kuitenkin uusi auto. Sitten tähän sopii sen vanhan GT:n kaikki osat. Niin... Joo. Joo, niinku resepti on niinku sillekin, että tarvitsisi sitä sitten miettiä, että miten uusi auto käyttäytyy. Joo. Tosi kiva, kun jaksoit katsoa videon loppuun. Nyt ollaan oikeasti jo vähän edempänä oikeassa elämässä, mitä nämä videot näyttää, niin päätettiin, että ensi viikon loppuna tulee myös video normaalista aikataulusta poiketen, eli otetaan pikkasen kiinni. Jos tykkäät näistä videoista, niin muista tykätä videosta ja ota kanava seurantaa, niin saat muistutukset, kun tulee uutta videoa. Jes, kiitoksia, nähdään!